siis mikrorakennus todellakin on hyvä vastalääke. Se esimerkiksi multitaskin, niin että niin se nyt ei vaan kannata. Oikeasti meidän aivot ei ole viritetty silleen, että sä voisit tehokkaasti pitää 10 rautaa tulessa, vaan niin se voi itse asiassa olla tosi kuormittavaa sulle, että sä oot edistänyt 10 asiaa tänä päivänä vähän, mutta sä et saa mitään valmiiksi. Ei vaan, mieluummin ota niin pieni askel kerrallaan, niin yksi asia kerrallaan. Tee se valmiiksi. Tuntuu siltä, että Suomessa on tosi paljon sellaista muutos kyllä halukkuutta. Tai ainakin yrityksissä on sellainen, että ei vitsi, että me ollaan tajuttu, että meidän pitää muuttua ollaksemme niin kuin parempia, kansainvälisempiä. Me ollaan jo löydetty joku menestymisen resepti, mut se rupeaa pikkusen hiipuun ne niin kuin paukut. Meidän pitää löytää uusia, niin tavallaan se muutos on se ratkaisu. Aika usein saatetaan jäädä vaan sille inspiraation ja suunnitelman tasolle. Oli muuten maailman paras PowerPoint-sulkeinen tästä asiasta. Niin kuin, tää on täydellinen suunnitelma. Mutta se ei ole juuri minkään arvon, jos ei se muutu oikeasti toiminnaksi ihmisten jokapäiväisessä työnteossa. Ja tämä on sellainen asia, mitä niin kuin, mä haluan haastaa myös niin kuin, suomalaisia yrityksiä miettimään. Et ei paljon pelkästään, että mitä, vaan miten. Ja miten saadaan ne yksittäiset ihmiset oikeasti tuntemaan, että tämä muutos on nyt relevantti ja ymmärtää, että miksi sitä me halutaan tehdä.